今日も答えのない世界の中で願ってるんだよ不器用だけれどいつまで Pitäisikö minä tänään aikaisin nukkua ja herää aikaisin pelaa? Pelaa tietenkin. Oikees mä en tehnyt mitään muuta. Huomaa. Mä vedin vaan mitä. Vedin mitä. Mulla enää 3 minuuttia ja saanut vedin mitä. Ota toi. Nice. Artis sai hyväksytä. Oh fuck. Toi on fucking... Level verified, tuoda ei hyväksytä. Ota, Ei älä pitäis- klippaa vielä. Me publishaa se kenttä näitä Niin, ID-ksi. Mä vittu niin sitä mietinkin pitäis vittu upload. Vittu ihan sama shell level. Näytä se ID sitten. Joo. Mietinkin vittu oma reino vittu. Mä en tiedä hyväksyykö se tota. Ei mut kyllä mä voin vittu upload complete ja sitten fucking... Mulla ei näy itse. Mitä vitus? Paina es. Mulla näkyy tossa video. No nyt mä voin klippaa